Mä oon Jarno Karhinen ja Oiva Isännöintigroupin talousjohtaja. Mä oon Eevastin Lavikainen, Oiva Isännöintigroupin henkilöstöjohtaja. Oiva Isännöinti on perustettu vuonna 2021 ja me tuotetaan isännöinnin ja kiinteistöjohtamisen palveluita. Meidän tahtotila on uudistaa toimialaa tuottamalla asiakkaille läpinäkyvää palvelua nykyaikaisia työkaluja hyödyntäen. Me hankitaan Starialta palkkapalvelut ja ostoreskontrapalvelut ja tämän lisäksi myöskin niin me saadaan Starialta meidän kirjanpito-ohjelma, Netvisori ja myöskin PJ-järjestelmä. Netvisor on ihan kätevä työkalu ylipäätään, että siellä on kaikki toimiallisuudet on niin kuin yhden järjestelmän sisällä, mikä on varsin niin kuin sitten niin kuin näppärä käyttää ja me ollaan tehty tosiaan toistakymmentä yrityskauppaa ja meille tulee siis jatkuvasti tämmöisiä integraatiotilanteita pöydälle. Ja Starian rooli on näissä ihan merkittävä ja tärkeä. Ollaan pystytty nämä integraatioprosessit vetämään hyvin sujuvasti maaliin. Raportointiyhteistyö Starian kanssa on ollut meillä niin kuin erittäin hyvää. Meillä on tärkeää, että me saadaan reaaliaikaista tietoa meidän toiminnasta ja niin, että raportit on selkeitä ja meidän sitten yksikön vastuuhenkilöt pystyvät näitä raportteja sujuvasti lukemaan ja tulkitsemaan. Eli palkanlaskenta meillä on tosiaan kokonaan ulkoistettu Starian kanssa ja he ovat olleet siinä kyllä tosi joustavia ja ketteriä kumppaneita. Eli sitä mukaan, kun meillä uusia yrityksiä on tullut mukaan, niin sitten ollaan heidän kanssaan lähdetty sitten tekemään sitä muutosta siellä palkkapalveluiden osalta ja otettu palkkapalvelut käyttöön näissä uusissa yhtiöissä. Yhteistyö on ollut todella hyvää, että se on hirvittävän ketterää ja joustavaa ja sellaista niin kuin ihmisläheistä se yhteistyö Starian kanssa. Et tosi nopeasti saanut kaikki vastaukset kysymyksiin, jotka on ollut mielessä. Kyllä, ja sitten yhteistyöhenki on ollut tosi hyvä. Se on myöskin meille tärkeää. Kyllä me ollaan koettu, että on tosi mielekästä tehdä työtä Starian tiimiläisten kanssa. Kyllä ehdottomasti voi suositella Starian palveluita. Kyllä, ehdottomasti.